No. Kuuletteko nyt tää asia? Joo. Joo! Onks sä niin kaukana? Oh, I remember this. Mä en muista mitään tällaista. No niin, mä otan tän ja tuun sinne. Fucking bitch! How do you kill this man? Alright! Oh fuck! Devilish bat- what the fuck? Oh! Herreko. Mikä toi oli? Mitä mä sanoin? Se oli nuut nuut töös. Ei! No! Ah. No way. XP. That's a play. Oh, no point. Game of Thrones. Tuntuu, että se on niin populaari, että vaan ei vihaa sitä, kun kaikki katsoo sitä. Paitsi kaikki on sillä, se on niin mainstream. Ne sanoo, että se on niin mainstream, että menee samalla itse kuuntelee jotain Kendrick Lamaria siellä silleen. Dick boy. Ei, mä ostin jotain vahingossa. Oh my god. God damn it, I hate Vincent, se scammas mut just. Oh. Oh no, oh, oh. Okei, okay, no swords, Reko. Okei. Okay. Okay. Moikka, mä lähden menee. Ei tänne pystyy mennä. Ei pysty käy, se oli bambuu sul. Jaa. I kill myself. Miks sä tipuit? Oi. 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 Hey, keep doing that. Well, that ain't gonna work. Miks vitus mä oon kuollut nyt jo? What the fuck? Hei, mun peli crashes.